Anteeksi vaan, mutta mun pitää käydä nyt monistamassa, mutta jatkakaa vaan sitä kokeentekoa. Palaan ihan pian. Moi Söpölini, et sä usein täällä? Mene pois. Taaskaan! Hei, mikä ykkösen vastaus? Mee pois! No niin, nyt meillä on kuuntelusta tänään ja tarkistakaa vielä, että teillä kaikilla ne kuulokkeet toimii ja teillä on volyymeja tarpeeksi, että kuulette hyvin. Muistakaa sitten mustata ne oikeat vastaukset sieltä. Onpa tässä mun. Kiitos. Siis mitä? Tähän on ihan alimittainen. Siis näin lyhyt teksti. Tääkö on sun mielipidekirjoitukset? Joo. No, mutta kun tätä tarkemmin kattelee, niin kyllähän tää retoriikka täällä on hirvittävän vakuuttava. Joo, kiitos. Kyllä tää käy. Kiitos. Kiitos. Hei. Hei.